Tervepä terve! Minun nimi on The Canadian Rebel StarBuck, Suomen ammattipani pioneeri. Ja hei, tänä kesänä tässä paikassa Espoon Hannuksella me pidetään Slam Pro Wrestling Bootcamp 2020. Tulkaa sisään. Tässä on sitten meidän treenihalli. Nimittäin autuas iso tila. Tossa on muuten kehä. Kehä on nyt kappaleina, siinä on showrekvisiittaa, siinä on valoja, siinä on sitten tatamit, tuolla on kehätolpat. Eli tästä saadaan kehä kasaan, me tuodaan koko kehä tosta noin. Ja tähän näin lyödään kehä keskelle. Ja tässä pidetään Slam Pro Wrestling Bootcamp 2020. Opitte tuntemaan kehän niin kuin omat taskusi. Opitte matsipsykologian. Opitte käyttämään kroppaan, eli kehon hallintaa. Opitte lukot, lukkopainin sekä ketjupainin. Opitte kaatumaan oikein, loukkaamatta itseänne, loukkaamatta myöskään vastustajaanne. Opitte kaikki, mitä laji pitää sisällään, että teillä olisi mahdollisimman parhaat eväät. Sitten katso, että olisiko teistä seuraavaksi suomalaiseksi staraksi. Luotsaajana teidän coachinne, Pohjoismaiden menestynein ammattipainija kautta aikojen, kolmikertainen Euroopan mestari, The Rebel StarBuck. Hei, täällä on myös vessa. Ei tarvitse olla onneton, jos tulee hätä. Sinne pääsee päästämään tarpeensa tarpeen tullessa, eiks vaan? Tänne mahtuu hyvin bossia, niin tyttöjä kuin poikia. Tämä tulee vaatimaan kuntoa, atleettisuutta ja se, että te olette valmennettavissa. Tänä kesänä kaikkien aikojen ammattipainikoulutus iskee tähän paikkaan, Espoon Hannukselle. Kaikki on lähellä. Länsiväylä on tuossa. Kaikki bussit tulee siihen. Lidli on tuossa ihan vieressä. Mega iso Lidli. Ja kuinka ollakaan, iso omena on ihan muutaman kiveheiton päässä tuolla noin. Ja mites vielä? Nyt täällä on suihkut. Ulkosuihkut. Kato. His and hers. Tytöille ja pojille. Oma suihku. Ei muuta kuin letku siitä auki. Hakekaa nyt mukaan. info@slamres.com. info@slamres.com. Sinne vaan hakemus sisään. Vapaa muotoinen sen semmonen. Kertokaa, miksi haluatte mukaan. Ja miksi teistä voisi olla seuraava Suomen stara maailman kartalle. The Rebel StarBuck is calling you. Do you have what it takes?